juhlitaan vähän, kato kun me ollaan täällä Levillä. Me juhlitaan perussuomalaisten vaalivoittoa. Haluatko sinä olla sitten tuossa? En, sentään mä laitoin just sen siihen, koska kutus pöytään. Eikö ole hieno?
eikö se nyt ole ihan... Onks tää niinku pari kujottelua? Onko? Onko? Saatana! Kipautetaan tämä tälle. Vika, no niin, sit. Ollaan selvinnyt.手をつないで走ってゆこう海の向こうへ二人の声が響いてる終わらない夏のメモリー夏の日差しを浴びて太陽よりもっと眩しい君を見つけられたよ木々がかすかに揺れる吹き抜けてく風の音がやけに心地よかった思い通りにはいかないそれが恋だっただけど今回だけは見逃したくない手をつないで走ってゆこう海の向こうへありきたりだったラブソングを君と歌いたいさあおいでずっと踊ってよ二人で描いたステップが刻まれた夏の
Siitä vaan silmät kiinni ja imaas. Mä voin kertoa, että se on Red Bullin kanssa, se on helvetisti parempaa, se peittää sen maan paremmin kuin koko. Niin on. Ja se ei mene niin pahasti päähän. Mä en tiedä huomaaks kukaan, että mulla tulee vedet. Onko se katsoa niitä liukulumia-kenkiä? Oli villi homma, kun tuolla pyöräili. Mä Levin keskustassa vähän kuvasin. Niin mä oon semmoista takakapia lankkua, semmoista meni. Niin sanoi yksi mies vastaan, että hän katsoi, että tulee joku tommonen tikku vastaan. Mikä on? Tämmönen tikku tulee vastaan. Se oli semmonen 90. Ai niin, siis tuli ensin. Niin.